Tervehdys, pikkutyttö. Sanohan, pidätkö nukeista? Joo. Eikö olekin kurjaa, että nykyään kaikki nuket vain syövät ja paskovat? On se joo. Sitten ihastut uuteen ajalta vaan nukkeemme, Maliin. Hä? Älä keskeytä minua! Nyt sinä voit ajella vauvan karvat. Siitä vaan. Kokeile. Leiki sillä! Molilla kasvaa karvoja kaikenlaisissa kivoissa paikoissa. Uusi täysin aidon mukainen karvoitus tuo rajattomasti hauskoja hetkiä. Aha. Jokaisen ajon jälkeen Molin karvoitus kasvaa takaisin. Nopeammin. Paksumpana. Ja uusista paikoista! Loputtomasti hauskoja hetkiä! Molly, uusi ajeltava vauva. Anna tyttärellesi täydellinen leikkihetki. Vain 1999 sakset eivät sisälly hintaan.